Rumaluistelun lajit ovat yksin rumaluistelu, pari rumaluistelu ja ryhmärumaluistelu. Sitten on vielä rullarumaluistelu. Jos nyhrä ryhmä on ruma, on se ryhmä rullarumaluistelu. Jos taas rullat ovat ruma, on se rullaryhmärumaluistelu. Jos taas rullarumaluistimissa on rämät rullat, on se rämäryhmä rullaruhmaru. Se ilmeisesti jotakin painovirhettä, se on ruma rä. Ottakaa nyt ihan rauhallisesti vaan, kyllä se siitä selviintynyy, jos jätämme tämän kohdan hetkeksi annamme sen hautua.